Kasien pyöritys, Stenqvist laukoo. Tämän torjuu Atte Engren. Ja sitten Mutin ei pääse katkaisemaan. Spinkin paikka ja Tyler Spinke. 10 maalia täyteen. Se irti kiekosta sitten Saarinen. Saarinen kiekon kanssa loistava peli keskustaan ja tästä tulee tasoitusmaali. Tiivola pelaa viivaan. Kivenmäki. Kivenmäki lähtee haastamaan. Nyt on Kivenmäen paikka. Tästä lähtee laukaasta kaulanurkkaan. Nyt on sitten IFK paikka iskeä Kuittia. Tässä tulee Nyykin paikka ja valitoi Kuitti. Se kyllä laskuista sekaisin, että onko Lundelle siellä käynyt. Kyllä taisi kerran käydä yrittämässä Lundelle vauhtiin. Lundelle vastaan ja Tarasova